Tänään on maanantai. Tänään ei ole virallisesti pelipäivä. Pelipäivä Game Day on huomenna, mutta lähetys tulee teille jo tänään. Paikalla Sami Tervonen Vaasan Sportin valmennuksesta. Me eletään aika jänniä hetkiä. Eletään. Aika onnellista aikaa meidän elämässä. Kaikki pelit merkkaa ja jokainen päivä on mahdollisuus, niin ei parempaa voisi toivoa. Tämä on sellainen tilanne, missä ei hetkeen olla oltu. Jos ajattelee pelkästään tätä kautta, niin ei ole ollut yhtään kappaletta matseja, jotka ei tavallaan merkkaa mitään. Viime kausina niitä on jonkin verran pelattu. Ollaan tiedetty jo hyvissä ajoin, että ei ole mitään jakoa jatkoon. Mutta tässä ollaan. Kaksi peliä jäljellä ja kaikki merkkaa. Just näin. Että yksi iso tavoitehan oli myös tähän kauteen se, että pystyttäisiin ihan viimeiseen peliin asti pelaamaan. Totta kai saavuttaa se playoff-paikka, mutta ainakin pelattaa siitä kynsiampaa. Välillä tuntui, että se oli jo tietyllä tapaa todella lähellä ja välillä tuntui, että se karkasi taas todella kauas siinä. Mutta niin kuin nähtiin, niin nämä muuttuu todella nopeasti ja helposti nämä tilanteet. Ja ei niin kuin sanoit, niin mikä sen parempaa kuin taas huomenna hypätä askiin. Toivon mukaan euforisen kotiyleisö edessä ja tapella siitä meidän tavoitteesta, että se on niinkin lähellä vielä. Kyllä se on lähellä. Itse täytyy myöntää sekin, että pyyhkee heiti jo kehän kerran, mutta sieltä vaan tultiin taas. Mutta mitä nyt viikonloppuna? Pistä yhteen vähän noita kamppailuja, joita kävitte ässiä vastaan. Ensimmäinen peli. Kopista tuli sulaton, nokaton, kynnetön Kotkan pökäle oikeastaan, mikä me oltiin siihen. Sanalla sanoen, me oltiin todella huonoja. Noin 50 minuuttia sitten ensimmäisestä tässä pelistä. Se, että varmasti valmennuksen tehtävä valmistaa joukkue, jokaisen pelaajan tehtävä valmistaa itsensä ja sitä kautta olla niin kuin valmis antaa kaikkensa joukkueen puolesta. Ja se oli ehkä sellainen kollektiivinen epäonnistuminen sitten siinä, että se on aina kova vetää yhteen, että mistä se johtuu. Onko siitä, että just nimenomaan, että se tilanne ajaa siihen, että jännitys menee yli, jännitys jää vajaaksi, missä se fokus oli, mutta se ei ainakaan ollut siellä kentällä. Mutta onneksi saatiin käännettyä sen lopun turvin, niin tulos omaksi. Ja sitten seuraavana päivänä taas huomattavasti parempi Vaasan Sport Porissa. Ensimmäisestä takaiskusta huolimatta näki heti, että joukkue ei nitkahtanut siitä, vaan päinvastoin. Että tiedettiin, että se määrätietoinen jyskyttäminen 60 minuuttia niin tulee tuomaan meille se lopputuloksia. Hyvä toinen erä siihen ja sitä kautta 6 elintärkeitä pistettä meille, mitkä pitää unelmaa elossa. Niin loppupeleissä summa summarum hyvä viikonloppu. Ja tällä viikolla on vielä vastassa huomenna tiistaina TPS täällä Kuparisaaressa ja sitten torstaina Pelikanssi Lahdessa. Mitä sanot Tepsistä? Minkälaisia kamppailuita TPS:n kanssa on ollut tällä kaudella? Hyvin erilaisia. Että ehkä iso erotus on tullut siinä, että onko pelattu kotona vai vieraissa. Vieraissa me ollaan oltu vähän passiivinen, odottavainen ja tietyllä tapaa menty vähän siihen virheen kyttäämiseen vastustajan toimesta ja varjeltu sitä omaa maalia. Ja taas kotona niin me ollaan pystytty ottaa tilaa ja aika pois ja heittäytyy pelille ja ole jotenkin ihan eri tavalla aktiivinen. Ja se on tuonut parempia tuloksia niin kuin ainakin sen meidän pelaamisen ja tekemisen kannalta. Ja siihen meidän pitää huomenna pyrkiäkin. Että niin kuin puhuin alkuun siitä, että toivottavasti saadaan se euforinen kotiyleisön tuki, mikä sitten siivittää joukkueen siihen tietyllä tapaa moodiin. Että ei kelloa tarvitse paljon katella, että se on se vaihtomäärä, mikä on per erä ja se tehdään kovaa työtä. Nimenomaan, että me ollaan siellä iholla ja saadaan tila ja aika taitaville TPS-pelaajilta pois. Ja sitä kautta annetaan taas itselle se mahdollisuus onnistua siinä. Mutta niin yhteenvetona niin huomattavasti aktiivisempi pitää olla täällä nimenomaan, mitä ollaan oltu kotiaskissa kuin sitten siellä vierasaskissa. Olitte äsken tuossa joukkueen kanssa jäällä. Mistä asioista puhuitte? Hyvin vähän oikeastaan mistä. Et sivuttiin vähän sitä vastusta ja tapaa pelata ja millä tietyllä tapaa itse pystyt vastaamaan siihen joihinkin heidän juttuihin ja sitten taas mitkä on ne omat asiat, mitkä pitää pystyä näkymään. Mutta enemmänkin sellainen 45 minuutin hikoilu terävä jää siihen, että kaikki valmius ja fokus olisi siinä huomisessa pelissä. Et nämä on aika pieniä asioita, mitä harjoittelemalla pystytään enää tässä vaiheessa tehdä. Työt on tehty, nyt ulos mitataan sitä omaa parasta. Huomenna totta kai selviää vasta kokoonpano, mutta näyttääkö tällä hetkellä siltä, että kaikki, jotka oli mukana Porissa, niin pääsee pelaamaan? Kyllä, että aika lailla samoissa ollaan. Että tiivillä rosterilla ollaan menty, mutta siinä on kaikki suorittanut hyvin, niin samalla pystytään myös jatkamaan. Nyt sitten tiistaina. Mun piti tässä vetää vähän niin kuin yhteen jo tätä kautta ja niin pois. Mutta en mitä voi vielä yhteen vetää tätä. En mä halua puhua siitä, että nyt että mitä on tämän kauden hyviä ja huonoja puolia. Niille pitää tehdä ihan niin kuin oman lähetyksensä sitten joskus. Mutta matka jatkuu edelleen. Mitä sä pidät nyt siinä, että missä asioissa Sport on tällä hetkellä vahva? Sport on tällä hetkellä, tämä on niin kuin tämän hetken mutu ja tämä ei liity jääkiekkoon välttämättä millään. Me ollaan tässä hetkessä vahvoja. Et tuntuu, että oli pitkä jakso tuossa, että
meidän oma tekeminen on antanut mahdollisuutta siihen, että me voidaan onnistua tuolla kaukalon puolella. Ja sitten me saatiin se yksi Saipa-peli siihen, missä me oltiin oikeasti hyvä jääkiekkojoukku ja pelattiin hyvä peli, mutta me ei saatu sitä tulosta. Mut tuntui jotenkin, että siitä se kääntyi, se asetelma sitten taas siihen, että niinku se ensimmäinen S-peli, että en tiedä voidaanko puhua kiekkojumalista, mutta jollain tapaa se katse kääntyi taas vähän Vaasa Sportinkin puoleen. Saatiinkin sitten taas pitkästä aikaa vähän huonommalla pelillä sitä tulosta irti ja sitten taas saatiin hyvä tekeminen siihen perään. Että tuntuu nyt jotenkin, että joukkue roikkuu kynsiä hampaan kiinni siinä mahdollisuudessa, mikä heillä on ollut koko aika. Mutta nyt kun se konkretisoituu siihen, että se oma tekeminen voi mahdollistaa sen taivaan ja helvetin välisen eron, niin me ollaan aika onnellisia siitä, että me saadaan vielä jatkaa tätä meidän yhdessäoloa ja toivottavasti päättää, että se jatkuu vielä pidempään kuin tämän viikon. Tuntuu, että se on ehkä tehokkuuden vahvuus tällä hetkellä. Ja varmaan just oikein, että jos ajattelee, että niin kuin omaa juttua tehdään nyt, että ei tarvitse katsoa, miten ne muut pelaa, koska se ei ole välttämättä se juttu, mistä se tällä kertaa on pelkästään kiinni. Kyllä. Vaan se on täysin teidän omissa käsissä. Just näin. Hienoin asia on just nimenomaan se, että saadaan itse vaikuttaa omaa kohtalomme tässä vaiheessa kautta. Mua jännittää jo tällä hetkellä aivan hirveästi, se varmaan huomaa. Mutta huomenna haluan itse, että halli saadaan täyteen kannustajia, koska nyt kaikkien tukea tarvitaan. Mitä Sami sä vielä sanoisit kaikille, jotka nyt miettii, tullako paikalle vai ei? Se tuki, mikä me saatiin kannattajilta esimerkiksi viime viikonloppuna Porissa, niin se on tietyllä tapaa korvaamatonta. Ja nähtiin, miten se auttaa joukkuetta niin kuin noin pienessäkin määrin vieraskaukalossa. Ja se tietty helvetti, mikä me ollaan pystytty tästä kotikaukalossa tekemään, silloin kun tämä on ollut oikeasti täpissä, ihmiset on elänyt tunteella mukana voimakkaasti, joukkue on silmäkiiluja ollut kentällä, niin voin väittää ja sanoa, että kuka vaan joukkue, joka tänne tulee, niin ei tule mielellään pelaamaan sitä joukkuetta vastaan, mikä me pystytään silloin olemaan. Että sitäkin suuremmalla syyllä, niin tarvitaan kaikki paikalle. Kaikki siis paikalle, mutta nyt mennään vielä ennen loppukaneetteja Niklas Nevalaisen haastattelu. Sitten jatketaan lähetystä Niklas Nevalaisen kanssa. Hyvää päivää. Huomenta. Jännittääkö? No ei nyt jännit, mutta odottavainen fiilis on kyllä. Tätä varten jääkiekkoa pelataan, että on isoja merkityksellisiä pelejä ja tänä iltana ainakin on todella paljon panosta. Ja tosiaan kaikki pelit merkkaa. On ollut tällä kaudella tämmöinen tilanne koko ajan. Kuinka hienoa tämmöistä on pelata? Siis tämä on varsinkin, sanon näin, viime kauden kokeneen, niin tämä on ihan mahtavaa ollut koko kausi, että tärkeitä pelejä läpi kauden. Ja me ollaan nyt pelattu jo viimeinen kuukausi oikeastaan meidän omi playoffeja niin sanotusti, että jokainen peli on ollut äärettömän tärkeä. Ja nyt se sitten huipentuu kahteen viimeiseen ja edelleen ollaan hengissä niin sanotusti, niin se on, ei tämä parempaa voisi olla. No mikä sun oma teoria siihen, jos katsotaan pikkusen noita vanhoja asioita tuosta, niin perjantaina viimeksi olitte täällä Kuparisaaressa pelaamassa ja valmennuksen suusta on ihan suoraan kuultu, että hirveä huono peli ja huonosti tultiin siihen ja niin poispäin. Mutta lopussa kääntö. Mitä siinä tapahtui siinä kääntövaiheessa? No voi olla, että valmennus oli sitä mieltä, mä oon ihan siitä osittain samaa mieltä, että ei varmasti oltu ihan hereillä alkuun, mutta tarvii antaa Ässillekin kredittiä, että mun mielestä ne pelasi todella nopeeta ja taistelevaa lätkää, niin ehkä yllätti meidät siihen alkuun vähän, se kesti sitten vaan, että saatiin koneet käyntiin siitä, että ei se niinku siitä ollut, että ei me oltaisi oikeasti yritetty siihen, kyllä jokainen pisti kaiken peliin, mitä löytyi, ja sitten kolmannessa erässä vaan onnistuttiin vihdoinkin saamaan ne maalit siitä, ja sanotaan näin, että onneksi ne saatiin siitä sit iskettyä, että oli iso voitto. Sitten lauantaina voitto toisen kerran Porin Ässistä. Kantoko se fiilis sinne? No kyllä se kantoi ainakin sen puoleen, että saatiin se itse luottamusta ainakin vähän siitä, että noustiin kahden maalin takaa tasoihin. Valehtelenko? Ei. Kahden maalin takaa. Niin noustiin, että Porissa oli eka erä, oli vähän semmoinen, katteltiin mihin tämä lähtee, mutta sitten päätti, että toisen erään nostetaan vähän tempoa ja ässät sitten tipahti kyydistiin ja saatiin tärkeät pinnat sieltä kotiin. Et hoidettiin se, mitä tarvittiin, 6 pinnaa. TPS huomenna täällä Kuparisaaressa. Millä tavalla puolustajan pitää huomioida se, että vastassa on TPS? No on kai TPS, niillä on hyvä nippu pelaajia, paljon taitavia pelaajia, Filppulaa, sun muit, kenet kanssa tarvii olla hereillä. Ja totta kai pieniä juttuja, mitä katsottiin tuossa ennen reenejä, vähän millä TPS pelaa ja koetaan niitä noudattaa tuo peli sit. Ja ei nyt paljasta kaikkea tässä, että jos on joku agentti kattelee se. Just näin. Näissä niin kuin enää ei paljasteta yhtään mitään näissä lähetyksissä. Jos ajattelet yleensäkin sitä, että tänään on
valmistautumispäivä, huomenna pelipäivä. Millä tavalla sä itse pystyt niin kun itsesi nyt lataan tässä tilanteessa? Kaikille on ihan selvä tällä hetkellä, mikä on runkosarjan tilanne. Kaikki tietää, miten tärkeitä nämä juttuja on. Millä tavalla sä pystyt keskittyä ainoastaan siihen peliin? No mun mielestä se on yksi asia, mikä ei mieti silti liikaa sitä. Että sä voi tänään nyt tästä mennä kotiin ja istua sohvalle ja jäpittää sitä huomisiltaan. Minä teen niin. me ei voida sitä, että se peli menee sitten ihan satavarmasti aivan pipariksi siinä kohtaa. Että ihan normi hommat, että lähdetään tästä poikien kanssa vähän lounaalle ja itsellä on kaiken näköistä. Tarvii käydä autokatsastaa ja sellaista. On vähän jotain puuhaa siinä. Sitten illalla totta kai rauhoittuu illalla kotiin sitten ja ottaa ihan iisistä ja koittaa laida kaikki mahdolliset akut ja energiat siihen huomiseen. Ja sitten huomenna aamusta, kun herää, niin tietää, että nyt on hieno päivä edessä, että ei muuta nauttimaan. Ja eikä tämä nyt kuitenkin ole sitä, niin kuin, mihin koko ajan niin kuin mennään, koko kautena. Aina puhutaan siitä, että niin sitten kun se runkosarja siinä ja siinä vaiheessa. Ja nyt se tavallaan se vaihe on tässä käsissä. Sehän on varmaan niin kuin just se koko kauden huipentuma. On, siis totta kai, että me kuitenkin aloitetaan reenaaminen huhtikuun puolesta välistä, me tullaan tähän pisteeseen asti. Niin kyllähän tämä on se kaikki, mihin kaikki huipentuu ja kaikki haluaa pelata keväällä ja pelata niitä tärkeitä pelejä ja merkityksellisiä pelejä keväällä. Ja mun mielestä me ollaan nyt se itse hyvällä tekemisellä ansaittu, varsinkin alukauden keskiosalta siitä vähän loppukaudesta osa meinattiin vähän pistää hommaa niin sanotusti huonompaa jamaa, mutta sitten taas ollaan sieltä noustu, kun ollaan luotettu itteemme ja tuohon meidän joukkueeseen. Niin kyllähän tämä, niin kuin sanottu, niin kyllä näistä nauttii joka äijä tuo kopissa. Jääkiekko on kuulkaas hieno peli ja kaikki voi tulla huomenna kattoon sitten, tai pitääkö oikein käskeä? Tulkaa kaikki katsomaan huomenna Kuparisaareen, kun Vaasan Sport kohtaa Turun Palloseuran. Kiekko tippuu tuonne keskelle kello 18.30. Ole paikalla vai mitä? Jolle et ole hakenut lippua, niin nyt heti sitten. No niin, kip kip.